missä nyt osu. Se oli siinä. Ja saat videonkin todistaa. Pitäisköhän mun nyt tulla takaisin sieltä? Yksi dotti ja sitten on... 3-3-4. Yksi dotti ja ihan pikkasen keskustasta. On se satana yllättävän tarkka tämmöiseksi vitus rohlaksi saboteilla, hei. Niin. Ja sillä. Joo. Osuko tohon? Pikkasen vasemmalle mun mielestä. Joo, ei saa latoa keskitystä, ei tarvitse koittaa tähän. Ehkä joo.